Tiesit sä, että vettä voidaan puhdistaa auringostakin saatavan UV-säteilyn avulla? Demonstroidaan veren fotokatalyyttistä puhdistusta metyleenisinisellä. Vedessä metyleenisininen kuvastaa likaa, joka halutaan puhdistaa. Otetaan verrokkinäyte, jonka avulla seurataan veden puhdistumista. Lisätään titanioksidia, joka hajottaa metyleenisinistä UV-säteilyn energialla. Otetaan toinen verrokkinäyte heti titanioksidin lisäämisen jälkeen. Huomataan veden puhdistuneen jo hieman. Käynnistetään lamppu ja jatketaan seuraavalla videolla.